Lauri Kaivoluoto. Ei liity tähän videoon millään tavalla, ellei se ole karavaanari. Mutta huutokauppakeisari-video on aivan oikeus murhaa verrattavien bännien jälkeen. Mun katselukerrat on ollut niin tajuttomassa laskussa, että päätin mulkkuna ratsastaa Laurilla kuin majesteettisella yksisarvisella takaisin kohti aalloharjaa. Sori late, tullaan hyvityksenä joku kerta vaimon kanssa skumppajoukalle pakkakseen. Karavaanari on kaikkien kaveri. Vittu kenen? Nämä pallopäät, joilla ei ole varaa kesämökkiin, on jokaisena mahdollisena juhlapyhänä liikenteessä aiheuttamassa muille kohonnutta verenpainetta pyöriessään niillä paskalaatikoillaan 80 satasen alueella. Ne helvetin laivat on usein vielä niin jumalattoman kokoisia laitoksia, että ohittaminen on aivan munasta, koska sä et näe tuleeko vastaan tulevien kaistalta joku toiseen suuntaan, ellet me itse seikkailee sille kaistalle. Arvot siinä sitten perässä körötellessä, että vetääkö joulous wagginsit ja ohittaa se peräpukama vai körötelläänkö seuraava tunti tässä letkassa. Mä en tiedä mikä on keskivertokaravaanarin syntytarina, mutta olettaisin, että se on jotakuinkin luokkaa keski-ikäinen väsykkä, joka ei ole saanut koskettaa vaimoa vuosikymmeneen, miettii aamukahvin lomassa, kuinka saisi edes jonkun tuntemaan vielä joskus jotakin. Joten hän päättää ostaa asuntoauton tai vaunun, jotta saa edes muut tienkäyttäjät tuntemaan suunnatonta vitutusta. Luojan kiitos nämä pallopäät edes tajua majoittua niillä laitoksilla heille osoitetuilla leirintäalueilla, jotta eivät häiritse kunnollisten ihmisten elämää enää perille päästyä. Siellä leirintäalueen hämärässä karavaanarit voi sitten keskenään uhriutua silkki-aamutakkeihin kääriytyneenä ja vertailla kokemuksia siitä, kuinka oli niin kamalaa, kun autoilijat niin vihaisina tööttäilivät koko matkan ajan. Hyvä! Pelakkaa keskenään ne pasianssia aurinkolipat päässä ja vertailkaa, kenen matka helvetissä on paras kasettikäymällä. Meidän muiden verenpaine on seuraava 3 päivää kohdalla, koska kohdattiin teidät liikenteessä. Isesetä ehdottaa, että järjestetään ensi vuonna valtion rahoilla Suomen karavaanarimessut Jurmossa, jossa jaetaan ilmaisia kokoontaitettavia retkituolia jokaiselle osallistujalle. Kun viimeinenkin karavaanari on viety lautalla mestoille, suksii viimeinenkin lauttakuski vittuun sieltä saarelta, eikä kukaan enää ikinä palaa sinne. Ese eduskuntaa 2027.